Musiikki kuuluu kaikille. Sinulle, minulle, äideille, isille, lapsille, vauvoille ja myöskin kaikille vanhemmille, jotka olemme tekemisissä lasten kanssa. Ja tähän on oikeastaan itsestään selvä juttu, vaikka sitä ei tullut aina ajatelleeksi. Eli pienen lapsen syntymän myötä se ensimmäinen läheinen kontakti on äiti tai isä, hoitaja, veli tai sisko, isovanhempi. Ja hän tuntee läheisyyden ja tämä läheisyys perustuu tietenkin äidin sydämen lyönteihin, sitä kautta puheen oppimiseen, laulujen oppimiseen, rallatteluun, keinutteluun hyppimiseen. Ja me samalla myöskin näemme lapsen kautta sen ilon, mitä musiikki voi tuottaa. Ja kannustaisin kyllä kaikkia vanhempia laulamaan omalla äänellään, omalla arvokkaalla äänellään lapselle. Se on kaikista tärkein, mitä meillä on. Se on inhimillistä kommunikaatiota. Vaikka se sä nyt sävellet ei mene ihan just prikuleen silleen, kun pitäisi, niin ää, sehän ei merkitse yhtään mitään. Paljon tärkeämpää on se läheisyys ja tavallaan yhdessä kokemisen ilo. Meillä on hyvin vähän muistoja näistä varhaisista vuosista, mutta täytyypä sanoa, että olettaisin, että melkein jokainen ihminen muistaa jonkun kehtolaulun, jonkun pienen pätkän omasta varhaisesta lapsuudestaan, mitä hänen läheinen vanhempi ihminen on laulanut. Ja tämä on yksi sellainen pointti, joka yhdistää myös koko ihmiskuntaa. Kehtolaulu. Se löytyy jokaisesta kulttuurista, jokaisesta kieliryhmästä ympäri maapalloa. Se on se ensimmäinen laulu, se ensimmäinen turvallinen äänimaailma, joka lapsella on siinä vaiheessa, kun lasta rauhoitetaan, leikitellään, rallatellaan. Ja samoin se on myöskin avain omaan äidin kieleen. Eli yhdessä musisoiminen, musiikki kuuluu kaikille. Nämä on semmoisia asioita, jotka jokainen voi toteuttaa.